Jii, voit sä pelaa mukaan Pokemon-korteilla? Joo, pelataan vaan. Jee, mä opetan sulle säännöt, Eli eka sekoitetaan. Eli toi on keskikasa, nää on sun kortit ja nää on mun. Okei, ja mitä tää kuuluis pelaa? No tietenkin niin, me laitetaan näitä järjestyksessä pöytään. Ja sitten tietysti vesi voittaa tulen, tuli voittaa ruoan. Eli leikitään niin, mä laitan nyt tämmösen ruohotyypin. Ja mä laitan tulityypin, niin eiks mä voita sit? No et tietenkään, se kummalla on isompi CP-numero voittaa. Miten musta tuntuu, että sä keksit näitä sääntöjä itse? Sit jos sulla on värikortteja ja laitat niitä, niin sitten sun CP nousee. Okei, no jos mä laitan vesityypin ja 5 CP:tä, niin eiks mä sit voita? No et tietenkään, kun tää mun tyyppi voittaa aina. Ja miten niin sulla ei oo keksityt säännöt?